Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa käydään läpi ehkä vähän semmos niin kuin usein kysyttyjä kysymyksiä. Nimittäin on jotakin asioita, mitä mut kysytään ihan jatkuvasti ja mitkä liittyy tähän harmonikan korjaamiseen. Ja pääsääntöisesti se on tähän, että mitä maksaa, kuinka paljon aikaa kuluu ja niin poispäin. Monet varmaan tietääkin, että käsityö on hidasta, jos halutaan saada hyvä lopputulos aikaan. Kyllä nyt nopeastikin saa jotain tehtyä, mutta se aina sitten niin kuin kärsii siinä viimeistelyssä ja siinä ulkonäössä tai missä tahansa niin kuin tekeekään. Niin hieman hitaammin kuin tekee, niin saa parempaa aikaa. Ja oikeastaan se, mikä niin kuin yllättää tässä harmonikassa, on se, että kuinka paljon aikaa menee virittämiseen. Jos ajatellaan vaikka pianoa, missä on noin 230 kieltä ja sitä viritetään ehkä tunti tai muutama tunti, vähän riippuu tapauksesta. Mutta harmonikan kanssa, jos ajatellaan tuommoista neliäänikertaista peliä, tämmöistä perus Kouvolan kasottotyylistä ja sen kokoista soitinta, niin sen virittämiseen menee aika paljon aikaa. Itse asiassa mä normaalisti kun viritän, niin mä käytän siihen 3 päivää. Mä en sitä 3 päivää käytä täysin siihen harmonikan virittämiseen, koska esimerkiksi mulla on tämmöinen niin kuin tavoitteellisesti teen sen virityksen. Yhtenä päivänä basso, toisena päivänä puolet diskantista ja sitten kolmantena loput diskantista. Tämä on se yleisin tapa, mitä mä teen. Ja tähän virittämiseen liittyy paljon semmoisia asioita, että pitää olla venttiilit kunnossa, vahat kunnossa ja niin edelleen. Niin näihin tarkastuksiin, niihin viimeistelytarkastuksiin menee yllättävän paljon aikaa. Että ei ole yhtään ihme, että jos vaikka puoli päivää menee siihen, että laitetaan venttiilejä ja valmistellaan viritykseen, sitten kielipenkkien pohjat katsotaan, että ne on suorat ja kaikkea tämän tällaista näin, ja sitten vasta seuraavana päivänä viritetään. Sitten totta kai kun puhelimet soi ja tulee ties mitä häiriötekijää, niin se työpäivä ei välttämättä ole ihan niin kuin täyspainotteinen sillä, että ei täysin pysty keskittyä siihen yhteen asiaan koko aikakaan. Joten yleensä kun asiakas tulee, niin mä sanon, että virittämiseen kannattaa varata se yksi työviikko, 5 päivää, niin siinä on vähän pelivaraa suuntaan ja toiseen sitten, että ei tule kiireen tuntua ja pystyy rauhassa tekemään. Virityksessä on myös se asia, että siellä ei aina kaikki mene ihan niin kuin pitää, joten täytyy varautua myös siihen, että työ voidaan tarvittaessa keskeyttää. Meinaan kaikki harmonikat vaan ei pysy vireessä, ja jos tulee semmoinen soitin, mitä ei saa vireessä, niin se pitäisi vaan ihan vaan nostaa kädet ylös ja todeta, että tämä on tilanne, ja sitten sovitaan asiakkaan kanssa, että miten tehdään. Joskus saadaan vireyttä paremmaksi kuin mitä se oli, mutta semmoista, että se pysyisi hyvässä vireessä, niin semmoisia soittimia on oikeastaan aika vähän. Käytännössä kaikki soittimia, mitä mä oon virittänyt, on vähintään muutamia kieliä, mitkä ei ihan tarkassa vireessä pysy. Selluloidi, eli pintakorjaustyöt, on toinen, mihin menee yllättävän paljon aikaa. Ja se aika itsessään ei liity siihen korjattavaan pinta-alaan, eli korjataanko me yksi kulma vai isompi pinta vai 2 pientä paikkaa siellä, täällä, tuolla, vaan se liittyy tähän kuivamiseen. Eli kun harmonikka pinnotetaan, se selluloidihan pitää saada pehmeäksi asetonin avulla. Ja kun tällä tavalla tehdään, niin se jo saadaan kyllä nopeasti pehmeäksi, mutta se kuivuminen sitten ottaa päiväkausia. Että kyllä nyt periaatteessa niin kun, 2-3 päivää, niin kun, jos kuivun, se on se ehdoton minimi, mielellään viikko jopa. Aika usein mä teen sillä tavalla, että jos joku tuo harmonika, missä on pintakorjaus, niin mä pyrin tekemään sen vaikka sitten niin kuin viikonloppua vasten. Että soitin saa sitten siinä viikonloppuna sitten kuiva rauhassa. Ja tähän se menee sillä, että mitä pienempi korjaus pinnotteessa, niin sitä nopeamminhan se sitten kuivuu. Mutta kyllä mä sanoisin, että mitä pidempään se soitin on paikallaan, niin sitä parempi. Et tyypillisesti voisi sanoa, että vaikka jos se olisi harmonikan kulma, mikä korjataan, niin se työstö on ehkä siinä tunti sitä luokkaa, ja sitten on monta päivää odottamista, ja sitten on hionta, kiilotus, tämmöiset näin, mikä voi ottaa sitten vähän eri määrän aikaa, riippuen millainen kohta on. Ja sitten varsinkin mustan selluloidin kanssa, niin siellä tulee tämmöinen artesaaninysväys, eli pitää aina itse haluaa, että se olisi niin kuin mahdollisimman täydellinen se pinta,
Ja ainahan sinne mustaan sitten helposti jää semmoisia, että näkyy, että naarmoja jää. Mutta noilla välineillä itse asiassa, mitä mäkin pystyn sitä selluloidia kiillottamaan, niin saadaan niin hyväksi se pinta, että lakanakangasta, puuvillakangas naarmuttaa sitä pintaa. Mutta se musta on kauhean hankala, että jossakin kohtaa vaan täytyy sanoa, että ei enempää. Harmonikkojen tarkastaminen on semmoinen, että siitä mä en pyydä mitään rahaa. Se on ilmainen palvelu, jossa asiakas saa sitten tietää, että miten se soitin sitten on, ja missä kunnossa se soitin on ja onko jotain tehtävissä. Jos on, niin mitä kannattaisi tehdä missäkin järjestyksessä tai sitten millä tavalla. Jos otetaan vaikka, että on pieniä vuotoja diskantissa, niin voidaan hoitaa ne tietyt vuodot. Mutta jos taas huomataan, että koko diskantin huopanahkat on siinä kunnossa, että on järkevämpää ottaa kaikki huopanahkat, eikä vaan niitä muutamia, niin siinä kohtaa se ajan määrä on myös sitten eri, mitä menee. Tuommoinen harmonikan tarkastaminen, niin se on semmoisesta puolesta tunnista 3 varttiin, ehkä jos rauhallisesti ottaa ja katsoo ajan kanssa. Kyllä sen nopeamminkin saa katsottua jo tuommoinen noin, mutta sitten oikeasti kun mennään vähän katsomaan sitä syvemmälti, niin siinä vaan menee sitä aikaa. Ja samalla jos asiakas on vieressä, niin tulee vähän rupateltua niitä näitä noitakin. Se täytyy huomata, että vaikka sen soittimen tarkastaa kuinka hyvin, kuinka paljon käyttääkään ikinä aikaa, mutta sitten kun sitä soitin lähdetään korjaamaan, niin sitten siinä taas saattaa tulla yllätyksiä vastaan. On liimauksia pettänyt tai kielipenki haljannut semmoisesta kohdasta, mitä ei niin kuin näe siinä tarkastuksen yhteydessä. Niin niihin sitten taas palata sitä lisää aikaa. Aikaisemmin, sanotaan, että 10-15 vuotta sitten, kun olin tällä alalla aika uusi vielä, niin tämmöisiä vanhoja soittimia korjattiin paljon enemmän kuin nykyään. Ja tämmöisiä harmonikan täyshuoltoja on yllättävän vähän itse asiassa nykyään. En sitten tiedä, että mistä tämä johtuu. Onko ollut niin kova inflaatio tai sitten, että onko soittimia niin paljon, että niiden hinnat on vaan niin alaset ja todetaan, että ei kannata korjata, koska maksaa niin paljon ja niin edelleen. Kuitenkin huomautan tässä kohtaa, että käytännössä jos löytää vanhan hyvän haitarin, mistä tykkää, niin jos siinä vaan kaikki palikat on kohdallaan näin poispäin, niin kuin hyvä aihio niin sanotusti, niin vaikka ottaisi kalleimman mahdollisen huollon, niin siitä huolimatta se olisi halvempi kuin sitten uusi vastaava soitin. Mutta tällaisen harmonikan täyshuoltoon, mihin siis kuuluu koneistojen purkamiset, putsaamiset, huopanahkojen laittaminen, tiivistäminen, kaikki tällaiset näin kielipenkkien vahatyöt, viritykset, sieltä, että se olisi ihan niin kuin tip-top kunnossa, niin semmoiseen menee aikaa suurin piirtein noin 2 viikkoa työaikaa. Siis niin kuin, ei välttämättä taaskaan koko päiviin niin kuin tehdä töitä, että saattaa olla, että en ehkä 4-6 tuntia sitä yhtään haitaria. Et sitten tulee näitä häiriötekijöitä taas, mutta semmoinen 2 viikkoa olisi hyvä varata siihen niin kuin aikaa, että se soitin tulee kuntoon. Että toi, jos ajatellaan vaikka tätä virittämistä, jos siihen varataan 3 työpäivää ja sitten tuohon huopanahkojen vaihtoon menee niin kuin ehkä se 2 päivää ja sitten on meillä vahatyöt, niin siihen menee myös sitten muutamia päiviä ja niin edelleen. Niin kyllä siitä vaan semmoinen 2 viikkoa suurin piirtein tulee. Mutta tällaista se on. Käsityö on kuitenkin aikaa vievää, kun vaan antaa sille aikaa. Ja tarkkuushan tulee, että kun tekee huolella pikkuhiljaa vähän niin kuin jos ajatellaan jotakin hiontaa ja kiilotusta, että aloitetaan karkealla paperilla, mennään vähän hienompaa paperia ja taas vähän hienompaa paperia, kun jos päästään vesihiontaan ja vesihionnan jälkeen päästään sitten kiilottamaan laikalla ja 2 toisella tahnalla, karkeammalla tahnalla ja sitten hienommalla tahnalla, niin kyllähän siihen aikaan menee, että tulee loistava lopputulos. Tämmöinen video tällä kertaa, ja itse asiassa ennen kuin edes lopetankaan, niin sanon, että nyt on aika vähän kortilla. Meidän tekemistä on minulla nyt sen verran mukavasti erilaisia projekteja, että en välttämättä ehdi tässä ihan kevään aikana kaikkia 2 videota joka viikko tuottaa. Eli yritän saada näitä videoita mahdollisimman paljon aikaiseksi, mutta voi olla, että en aina joka tiistaille tai joka lauantaille saa sitten videota aikaan, mutta yritän parhaani. Seuraavaan videoon siis, siihen asti. Moi moi!